hirvee hampat on läski täällä. Ajattelee nyt testata tämmöstä Watserin taloussuklaata. Vanha kunnon taloussuklaa. Watserin taloussuklaa on maukasta ja voimakkaan makuista sukulaata, joka soveltuu erinomaisesti myös talouskäyttöön. Joskus pikkusena tyttönä on tätä viimeksi maistanut. Mä muistelin, että tämä ei hirmu häviä ollut, niin ei ole sen jälkeen tullut ostettua, mutta aika tummaa se on. Tuoksuu kyllä aika halpi suklaalta. No, se maistethan. Ei ole kyllä hyvää suklaata. Ehkä pahinta, mitä Watserin suklaasta on maistanut. Ei tälle voi antaa kuin 1/5. Haluaa syödä loppuun tuota. Sen verran. Äklön makusta. En oikein noista tummista tykkää, siis suklaista. Piti tietenkin korjata, ettei kukaan tule, että hyi rasisti. Joo. Mutta jotta niin ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni karpalo-ronkelo. Oi, tekipä se hyvä. Noin, ruokahan kunnolla. Se on morjesta.